sankaritkin lentää pesästään. Kohti koulua se tosin hieman jännittää, mutta helpottaa, kun koulusta jo vähän tiedetään. Koulussa on opettaja, koulussa on laskuja, koulussa on pulpetti ja nyt jo tuttu ruokala. Koulussa on enemmän kuin eskarissa lapsia, siellä on siis enemmän myös kavereita. Mahtaakohan opettaja tietää ollenkaan, kuinka kuuluu laulaa rallilaulua? Entä leikkitunti, onko sitä laisinkaan? No jos ei ole välitunnilla, se paikataan. Koulun jumppasalissa on kiipeillyt jo seinällä. Eskarissa totuin tehtäviin, en pelkää läksyjä. Kun me mennään kouluun, tulee viskareista eskarit. Meistä tulee heille silloin koulukaverit. Mahtaakohan opettaja tietää ollenkaan, kuinka kuuluu laulaa rallilaulua? Entä leikkitunti, onko sitä laisinkaan? No jos ei ole välitunnilla, se paikataan. No jos ei ole välitunnilla, se paikataan.